Pitäisikö meidän mennä kolmiulotteisiin maailmoihin? Mikä se on esimerkiksi tuolla yksi kolmiulotteinen asia? Paitsi että tämä rupesikin nyt sitten lataamaan sitä toiseen ikkunaan, eli tästä pitää päästä ehkä eroon ensin. Ollaan nyt uudelleen. No niin. 3D-autorennen. Mahdollisesti jälleen kerran saksalaista tuotantoa nimestä päätellen. Mutta en tiedä, mitä se mahtaa olla. Ja tämä on siis nyt aito kasetti. Kuva, eli tätä pitää ladata nyt niin kuin kasettia ja odotella hieman kasetin latautumista ilmeisestikin sitten. Siinä aikana voi juoda teetä. Meillä on jälleen Liptonin musta tee tässä juotavana. Ja kuulin sellaisenkin storin, että Liptonin tee kuulemma sopii ainoastaan jalkakylpyihin. Eli aidot tee-ihmiset eivät sitä arvosta laisinkaan. Mutta täällä kanavalla me olemme köyhiä, joten köyhillä on jalkasuolat täällä vaan tee-lajikkeina. Ja tässä ei nyt kyllä tapahdu yhtään mitään. No niin, ei. Puhuin liian nopeasti. Tässä maailmassa pitää aina olla vähän kärsivällisyyttä. Ja sieltä sitten lähti jo jotain käyntiin. Pystynköhän mä laittamaan täältä joystickin päälle. Ja tapahtuuko tässä nyt jotain? Liikkuuko tuo auto ilman mua vai liikutaanko mä sitä yhtään? Joo, kyllä se liikkuu omavaraisesti. Mun auto on siis ilmeisesti valkoinen. Mutta mä pystyn myös ohjaamaan sitä jonkun verran. Eli tää on vähän niin kuin joku toinen vääntäisi ratista samaan aikaan, kun mä itse vääntelen sitä. Mutta se on näköjään keskipakoisvoima. Se on ainoastaan tässä kurvissa. Eli kurvissa mun pitää kääntää ikään kuin rattia. Ja ilmeisesti väistellä noita vastaan tulevia autoja lainausmerkeissä. Ne ovat kyllä hieman erikoisesti mallinnettuja, mutta tämä oli siis kolmiulotteinen autorennen. En tiedä mitä se saksaksi tarkoittaa, mutta onkohan se nyt sitten automatka vai auto takaa ajo, en tiedä. Mutta tässäkään nyt ei musiikkeja tai minkäännäköisiä ääniefektejä tunnu olevan, eli tämä on hyvin hiljainen peli, eikä tämä myöskään tunnu etenevän kauheasti tämä tilanne täältä loputtomasti punaisia autoja tulee vain vastaan. Gran Turismo 2019. Voi olla, että se ei ole aivan näin tyylitelty julkaisu. Ehkä tähänkin pitää DLC:nä ostaa sitten lisäosat ja muu sisältö, en tiedä. Hieno horisontti on myös tuolla. Sininen taivas ja sitten kuitenkin keltainen sitten pilviverho siellä siintää. No niin, ja sieltä tuli nyt sitten törmäyskurssi jälleen ja auto räjähti, mutta sitten se kuitenkin jatkaa vaan. Eli siis tässä ei näytä olevaisi mitään elämiä. Myöskin jos törmää tuonne tien sivuun, niin auto räjähtää tuolla tavalla murskaksi. Nyt se räjähti muuten vaan ihan vaan sitten kaupan päälle. Okei, mutta joo. No musta tuntuu, että tämä oli vähän keskeneräinen peli. Tässä on hieno engine ikään kuin graafisesti tehty tämmöiset puitteet tähän näin, mutta ilmeisesti ei sitten ole jaksettu oikein tehdä ihan loppuun asti tätä. Ja nyt se auto taas räjähtelee tuolla itsekseen. Tämä on vähän niin kuin Desert Bus. Yhtä paljon sisältöä suurin piirtein, jos tämmönen klassikkopeli on teille tuttu. Okei, no ehkä tästä ei sen enempää, ehkä tämä oli saksalaisten tulkinta jälleen autoseikkailusta. Saksalaisilla on aina vähän omalaatuinen näkökulma kaikkiin asioihin. Ei se mitään.